tavattiin ekan kerran, kun me oltiin 2. Hiekkalaatikolla. Siitä lähtien me oltiin aina kolmistoon. Minä, Toni ja Eerika. Kun me täytettiin 10, Tonin vanhemmat erossa se muutti äitinsä kanssa Helsinkiin. Minä ja Eerika jäätiin sit Lappeenrantaan. 200 kilometriä oli penskana niin paljon, ettei me nähty enää Tonia koskaan. Puhelimessa me kyllä juteltiin ja nyt myöhemmin netissä, mutta kaikki vuodet siitä eteenpäin me oltiin sit Eerikan kanssa 2. Ihan niinku kavereilla aina. Välillä me riideltiin ja välillä taas iloittiin. Vuotiaana keväällä kirjoitin itteni sisään Helsingin TKK:n tuotantotalouslinjalle. Yli 8 vuoden tauon jälkeen ehkä tapasin taas Tonin. Kun joku on ollut niin kauan kaveri kuin vaan muistaa, niin ei se ystävyys katoa ikinä. Se vaan muuttuu. Mitä niin ei olisi pitänyt? Siis totta kai minä. Tajutko mä säästänyt ainakin miljoonia varmaan sille, että en ostanut yhtäkään lippua? Joo, okei. Mutta tää matkustaminen pitäisi olla rentouttavaa ja hauskaa. Tää on ihan munasta. Se joutuu koko ajan tsekkaa, tuleeko sieltä joku tarkastaja. Ja miten me kävi silloin, kun me oltiin menossa sinne festareille? Missä me lennettiin pihalle? Pitäjänmäellä. Pieksämäellä, niin. Hyvät matkustajat, tervetuloa Helsinkiin. Kiitämme kaikkia. Mitä minä sanoin? Tervetuloa. Ollaan Helsingissä ekalla lippua maksettu. Älä oikeesti käytä tätä sanaa mie. Miten me sovittiin siitä? Se on tästä eteenpäin mä tai meitsi. Okei. Velkomna uuttaan. Me saadaan turpaa Helsingissä, me käytetään sitä. Welcome to Helsinki. Thank you. Ei vittu. Ja matkalippua jossain esille. Just viimeisen pysäkin. Nyt se tuli se tarkastaa. Me lähdetään menemään. Mä lasken 3. Okei, ready? 1, 2, 3. Hetkinen! Ei, ollaan kääntöisen oveli, mennään saman rettiin takas. Ei. Ollaan käänteisen ovelle. Mennään sittenkin. Oliko taas pakko vetää Eerika? Mitä? Sä oot aivopesi. Sä oot mahtava muija, teet sen? Tiedän. Se olisi niinku kesäloman viimeiset viikot menossa. Mutsi lähetti mut tänne ennen TKK-opintoja alkamista asumaan mulle varattu opiskelijasolu. Ja totta kai mä otin mukaan mun Eerikan. Mä lähden mihinkään ilman sitä. Jotkut mun kaverit kutsuukin sitä lisenimellä Jaken elämän kumppani, vaikka se on mulle ja mä oon sille pelkkä frendi. Ja jotkut taas sanoo, että naaras ei voi olla Urokselle pelkkä ystävä ja että homma päätyy väkisinkin loppujen lopuksi johonkin vakavampaa. Paskat. Mä tulin nimenomaan etsiä aktiivisesti itselleni muijafrendiä Helsingistä. Uusia ystäviä mä en tarvikaan. Mä tuli tapaa vanhoja. Ja Eerikan seurassa ei tarvitse kauan sitä jäämurtumista odotella. Rika! Kato. Äijä. Terve. Sitten on vähän aikaa. Sit vähän. Toni oli muuttunut paljon, mutta kai me oltiin kaikki. Ehkä me oltiin muututtu niin erilaisiksi, ettei mistään tulisi enää mitään. Mutta jos tulee, niin olisi hauska alkaa kaverata Tonin kanssa uudelleen.
Meidän perheelle ei ole rahasta ollut koskaan pulaa eikä näillä näkymin tule olemaankaan. Se voisi olla hieno nähdä maailma jonkun toisenkin näkökulmasta. Hei muuten, onks teillä nälkä? Onks teillä nälkä? Ainahan meillä on. No niin, hei mennään kimpassa traksiin. Siellä saa pikku Eerikakin possumaan sitä täältä. Mistä? Mennään! Missä muuten meillä on bunkkaa täällä? Se on opiskelijaluukku tästä. Ihan lähellä. Sä oot tehdä aika vitusten duunia se eteen, että sä oot massat siihen. No itse asiassa homma silleen, että mulla ei ole rahat tilillä sieltä. Kaiken pitäisi olla okei. Eli sä et oo siis vielä maksanut mitään siellä? Hei, tehdään näin. Tuut meille bunkkaa, mun kämppää ilmatteeksi. Sun ei tarvitse maksaa mitään vuokrasta ja tehdään jotain järkevämpää niin sun rahalla. Ei, huono idea tiedätkö. Siinä on vaikka kuinka monta tyyppiä jonossa. Mä ihan yksin armosta sain ylipäätään sen koko kämpän. Siinä on vaikka kuinka vitun monta opiskelijaa ja mut valittiin niistä. Sitä helpompaa se on. Soitat sinne, että sä et tarvii sitä kämppää, saat ilmatteeksi kämpän. Siellä on moni muu opiskelija haluu se, et sä dissaa ketään siinä. Paljon se on muuten se minimiaika, mitä sä voit lykätä? No siis kuukauden edes menit vuokrataan. Kuukausi. Kuukaus? Mikä ei sun pitkä aika. Tuu siksi aikaa bunkkaa koeajalle. Jos ei kuukausi miellytä, niin sit kuukauden jälkeen miellytä, niin voit tommaa se kämpä. No kokeillaan sit. Tiedätkö sä mut edelleen taipuu huonoihin ideoihin? Mä kyllä todellakaan usko, että sitä pystyy näin vielä varoitusään. No, vieläks poikiin mahtuu? Tässä vaiheessa alkaa aina se 100 000. Vai mitä? Tuo Tonilla on aina niin kiire, että mä en oikein kerkenyt yöstäytyä. Moi Dani, moi. Kanki, terve. Erika. Vieläks on soittamassa? Jake. Jaan. Ei oikeesti voi käydä noin helposti. Mä soitin sinne herra isoherralle. Ja ne sano, että siellä on yksi tyyppi, joka ottaa mielellä sen. Ja jos se käy sille, niin huomisen mennessä kaikki okei. No, älä nyt vielä innostu, tiiätsä. Mä haluan ensin tietää, että haluuks mä ylipäätään asua siinä kämpässä. Halutaanko me? No tuu meille täksyöksi. Täksyöksi ainakin asuu. Näet millainen kämppä se on. Tehdään näin. Ei, otetaan sillä. Jokainen tässä ravintolassa nostakoon nyt maljansa sen kunniaksi, että minä ja Jake muutetaan Älä nyt sano, että sä asut noissa Tsernobylahtavissa betonikolosseissa. Mä asun niitä kolosseja huoltava talonmiehen autotallissa. Hehe, talonmiehen autotallissa. Hauska juttu. Se oli vitsi. Ei vittu. No, tässä on sit mun koti. Okei. Okay. Puuveli! Tuli tänne! Kato Puuveli, mitä tuli sitä tosi sulle ihana, kato mua. Vuoho niin perkeleesti mun lisätä. Onko se mies vai nainen? Totta kai se on mies. Sen nimi on Onks Puuveli. tää ollut joku punttis? Siis joo, tää on ollut niinku tää taloyhtiö Onko se ihan kerhohuone. vapaa? Eikö se ole mitään häkkiä? Nee, kun me ajateltiin silleen, että se olisi niinku vapaa kani. Free bunny. No on sillä tommonen laatikko tuo, missä tykkää viettää aikaa. Mihin sä mennät laittaa meidät nukkumaan? Erik. Se on ihan mihin tahansa me mennään yöksi. Joka kerta me saadaan panisenkin. Jengissä alettiin kelaa, että me oletaan lempiväisiä. Ai eikö se ole mun lempiväinen, hä? Älä nyt, mä selitän. Sä oot huono. Hei, voitteko te olla vähän hiljempaa? Mä ottaisin rauhassa korjaa tätä autoa. Mä olin just sanomassa ihan samaa. Ihmekään te pojat niitä meisseleitä vaikka.
Ei mut hei. Onks tää nyt ihan fiksua? Ei me nyt täällä voida asua. Oisit nyt vaan ottanut sen sun opiskelijakämppäs. Tuppa tänne. Minne tänne? Tänne. Erkka, tää on just sitä, mitä mä tarvitsen. Siis mä oon niin vitun kyllästynyt enää mun mutsin maksamassa käymässä. Mun mutsin rahaa. Johan tää rotalokku joo, mutta tää on ihan vitun jees rota. Sitä paitsi on nää sängyt ihan pehmeät, vai? No on. Jake. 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 Herää. Jake. Aikana mä tulin nappaa. Ei nappaa. Mä haluan näyttää sulle jotain. Mä haluan näyttää sulle jotain ja jätkä vie mut jakaa lehtiä kanssasi. No sori. Mä oon vaan halunnut joka noita yksin. Tai varsinkin nyt kun se auto on paskana. Miksi nää tulee niin kauas? Miksi nää oikein? Miksi nää tuu sun ovelle? Siis nää tulee Kangin ovelle. Miksi? Siis virallisesti Kangiakaan nää. Mä saan vaan hillot. Oliks Kanki se mekaanikko? Joo, oli. Mutta nyt mä etin sen Eerikankin. Mitäköhän se pärjää? No siellä Kanki ja Danny. No sitä mä just meinasin. Huomenta. No, mikähän siinä on? Ei se voi olla kiinni starttimoottoristakaan. No mistä se sitten on? Eikä sun tarvi enää kuiski, kun se on herännyt. Se on kaasusta. Tai sit sä et vaan osaa pitää sitä käynnissä. Missä mun housut? Eikö se ole siinä punttiskoneen päällä? Aina oli kuitenkin ne. Oot sä kilpännyt moottoria edes mun housut? No eikö oli pimeetä ja... Ootteko te koko ajan rustanut tää? Mä en vedä teitä molempia turpaa yhdellä ehalla. Kerrotte, missä mä voin pestä hampaat. Selittäkää mulle yksi juttu. Tässä on lavuaari, mistä pestää hampaat. Mistä käytte suihkus? Ei tässä mitään, meillä on joka perjantai saunavuoro. Niin, että käytte niinku kerran viikossa suihkus. Helposti, eihän tässä dödökään tarvita, kun on näitä bensasia trasseleita. Ja nää vaan kainoin. Joo. Okei, kerro mulle mikä tää asuntojuttu on. No, se on aika pitkä juttu. Mä asun vielä virallisesti mun mutsilla. Nyt me ollaan riidoissa ja mä asun siellä, no, tallissa. Ja? Mitä ja? Siinä se oli. No ei se mikään pitkä juttu ollut. Ei niin, kuva vaan pussikusetin. Okei, kenen tallista on? Se on yläkerrassa sua talomies. Fajakavereita. Älä. Joo, mä tein sille duunia 80 tuntia kuukaudessa. Voit perstappen, tää on ihan turhaa hommaa koko lehtien jakaminen. Älä nyt. Tyhjästä mäki aloitin. Nyt mä ajan tonni. Velkaan. Vittu! Nää on just näitä juttuja, mitkä kolahtaa mun henkoon. Sä oot sit vieläkin se Eerikan hyvä ystävä. Edelleen joo. Se on ihan mahtava. Muija. Näit sä mitkä tissit? Kuulin. Vitut kuuli. Tiedätkö kuka se oli? Polina Hietanen, Lehmuskuja 7D. Käyttää perjantaisin punaisia pikkuja. Se ei muuten seurustele. Jätkähän on perehtynyt. Ihmiset tulee tutuksi, kun näitä hommia tekee. No kerro nyt kaikki siitä. No siinä tuli kaikki olennainen. Iske kiinni vaan, jos kiinnostaa. Miksi sitä ite iski? Ne ei hirveästi muijat nappaa. Mitä vittu, okei? Ei mitään sellaista. No mä jo säikähin. No, mut hieno nähdä sua. Silleen pitkästä aikaa. Ollut ikävä. Samoin. Niin mulle. Täytyy kyllä sanoa, että ihan helvetisti muuttunut kaikki siellä. Et jos miettii, jätkä asui jossain yksin, jossain talomiehen autotallissa, sulla on ihan autoja frendejä ja
Me ollaan mukaan aikuisia molemmat. Näytäks mä aikuisen? Onks tää aikuisen naama tää veipesittu? No on sitten aika. Niin on. Missä on ne ajat? Kun me yritettiin muijia iskeä silleen, että heitettiin niitä ruusunmarja silmää. Se jännitys me saatiin elämään silleen, mentiin polttaa röökiä ton Eerikan faijan röökiä sinne autiotalon. Vai oliko se sähkökopin taakse? Sen sä muistat ihan salettiin. Ja muistat, että koskaan ei onnistuttu olemaan 2 viikkoa tappelemaan, se kaatui aina. Ja sit kun me joskus tapeltiin ja Eerika hakkas meidät molemmat, me saatiin turpaan, mutta me ei uskallettu kostaa sille, kun se oli muija. Ja on edelleen. Ja ihan vitun samanlainen kiukkubussi vieläkin. Just tää sadan loppuun, niin lähdetään biitsille tänään. Ei mulla uimahousuja mukana, en mä kello. Ei ne paljon maksa. Hei! Ajattelet samaa kuin minä? En ajattele. Aattelet. Ajattele vai? Kumikrokotiili. Ostahan sellainen. Mikä se rantakeikka olisi ilman kumikrokotiilia? Ei yhtään mikään. Noniin. Ostetaan vaan. Ai. Ei mulla massia, kun sen verran, että me saadaan uimahousut. Paljon sulla on rahaa? Mä otin mun koko omaisuuden mukaan. No hyvä. 5 euroa. Nyt se on sit joko uimahousut tai kumikrokotiili. Tänään jätkä ui parkuussa. Hei! No niin Eerika, nyt muuten lähtee. Mitä mieltä sä oot muuten graffiteista? Vai mitä mieltä? Jaha. Mikäköhän disko täällä on menossa? Hyrrääks toi kone? Mikä juttu tää nyt on? Ne jätti 3 kuukautta yritti saada V6 koneesta tuohon vanhaan ohjelmaan. Ja nyt se toimii. Tiedätkö mitä tää tarkoittaa? Korjataan tätä myyrää! Nyt me lähdetään kaikki niin rannalle, että... Tankiratte! Mitä vittua? Kick your ass! Hei. Nyt me mennään uimaan. Kyllä sä tiedät, että mä en osaa uida. Se on just se pointti, mä opetan sua, tuu. No niin. No, mitäs laitetaan? En mä tiedä. Laitetaan letkeet kesämusaa. Laita toi. Alright. Eiks tää rämä nyt käynnistykään? Älä nyt. Ei ihmekään, täällä on jotain vitun möhnää täällä pattereissa. Ei jumalauta, no mitä me nyt? Hei, jäbä. No, Eiks kadetin popitukset toimi? älä. Pitäiskö oikeesti? Todellakin nyt. 36 tuumaa. 110 desi fucking beliä. Onks toi kadetista? On! Pojilla on hauskaa tää. Mihin me jäätiin? Niin. Tuu nyt mun yli, tuu yli. Tää on Jaken uimakoulu. Osa 1. Okei. Ja kun sä
Kun mä päästän irti, sä alat räpiköidä käsi. Kyllä sä osaat räpiköidä käsi, kaikki osaa räpiköidä käsillä. Okei. Päästä irti, räpiköidä käsi. Ready? Lähtee. 1, 2, 3. Nyt! Se on uida yhtä! Mä sanoin! Ja Toni, tuu säkin uimaan. Kuulit sä? Älä nyt, kun mä oon just päässyt spiilareihin. Jumalauta! Jake! Siinä! Perkele vesipeto, sä oot kuollut, kun mä pääsen täältä! Aikainen Matu linnunappa! Mä haluan näyttää sulle jotain! Haista paska! Mä haluan näyttää sulle merenpohja! Olipa helvetin hauska. Mitä? Se on toi liilupää tuolla. Mitä siellä? Okei, heitä mua. Ai ei ollut hauskaa! Jake! Auta! Jake! Lopeta nyt. Se on tohon sillalle ja sit me pidetään paussi. Okei. Mun kunto vaan huonoina koko ajan. Mä oisin joskus vielä Sale jaksanut juosta tästä Lappeenrantaa takaisin. Jake. Sä lupaa mulle yhden jutun. Minkä? Sit kun sä saat tyttöystävän, niin älä tee sitä samaa virhettä, minkä kaikki muut tekee. Et älä hylkää mua. No en tietenkään hylkää. Miksi mä nyt niin tekisin? Erika. No helppo sunhan sanoa. Kyllä se nyt on nähty aiemminkin, että kaikki tekee niin. Onks mä joskus tehnyt niin? Ei sun niin hirveästi ole nyt kunnollisia tyttöystäviä ollutkaan. Ei niin. Kaikki vitu bitchet. Hei. En mä sua unohda. Sä oot mun Erika. Rika. Eiköhän se riitä tältä päivältä. Mun hommihan sä oikeastaan teet. Sun talossa mä oikeastaan asun. Hei, tuu jona iltana vaikka Tuopille ja ota se lappeenrantalainen kaveri mukaan. Varmasti tuo. Noni. Voi paska. Mulla on oikeesti enemmän rosvoja kuin timantteja. Onks tää edes mahdollista? Ahaa. No niin joo, tähti. Muija oli laittanut sen sinne. Mutta Jake, kun me eilen kaupungilla, niin
Mä vaan huomasin tällaisen jutun, kun kytät siitä ajoi ohi, niin Niin? Toni kääntyi heti muhun päin ja rupesi jauhaa jotain ihan shittiä. Ja se jotenkin, teetkö, piiloutui. Niin ettei kytät näe sitä vai? Niin. Se pakenee kyttiin. Niin pakenee. Se on rikollinen. No joo. Kyllä mä tiedän. Mutta ei siinä ole mitään vikaa friendinä. No ei. Hei, tissiposket. Lähtikää messiin, jos haluatte vähän jännitystä elämään. Meinaatko se vielä kauan tehdä tätä? Nyt mennään Eerikan kanssa sinne autoon, jos pelottaa. No mielestä sille. Hetkinen. Mikä pakettiauto toi on? Pilailit sä? Onks toi poliiseja? Oo vittu no kytä! Mitä nyt? Kytä, tuli! Vittu mä sanon sulle! Mitä? Jos teet, ajaa! Voi vittu, me ollaan umpikujas. Me joudutaan ajaa niitä vastaan. Oot sä varma tonne poliiseja? No ei kun en. Tää on hauskaa. No niin Erika, haista nyt oikeesti pitkä. Shh. Ehkä ne ei ole edes tulossa tänne. Tulee! Aina! Tulee sitten vielä perässä. No ei varmaan kun ne lähti Donitsille. Nyt on niin kusetista, se on ihan meidän puskuskiin. Vittu tää on kaikki irteistä T6. Pitäkää kiinni tästä näin! Kaikki matala. Pablo Picassokin maalasi graffittia seiniin. Mä sitä Maalas. Kuuntelet Se on historiallinen fakta. Kuuntelet sä nyt mua? Mua ei kiinnosta, että sä vedät graffiteja seiniin. Pointti on siinä, että me mennattiin kuolla Elli niissä sun taka-ajon eroiluissasi. Joo. Ava, tiedätkö mitä sanktioit tuollaista saa? Ei ainakaan 4 raajan halvausta.
Tuolta tulee sun hedelmässä. Mikä hedelmä? Oi paska! Oi paska, mä oon vuorosana. No unohda ne vuorosanat, ne oli muutenkin ihan surkeita. Meet vaan sinne, kehut se hametta. Ei. Ota tää. Meet sinne viereen, mukaan tekeminen jotain. Läikytä tuota sen painolle ja tarjout pyyhkimäseen. Eikö tää aika vanha juttu? Just keksin sen. Mene. Muista. Naiset tykkää vaikeasta tavoiteltavasta. Älä oo päällekkäypä. Mene. Paskat. Mene. Mä voin pyyhkiä sitä. Sulla on hieno hame. Mitä nyt on? Mitä he? Lähdet sä mukaan sulas? Aiotko hakkaa sen muijan? Kun ne on varmaan menossa nyrkkeilymatsiin, et sä tajuu. Turpakiin molemmat! Te ette tajuu, mä tarvin oikeesti itsevarmuutta. Mä oon menossa muijan kanssa ulos. Kertokaa mulle, miltä mä näytän. Sanonko suoraan? Vitun hyvältä. No! Paineita! Joo. Vai? Kampaajaksi. Just joo. No entä ite? Musta tulee jotain suurta. Mä menen TKK:lle opiskelee tuotantotaloutta. Oi jää, miten ne tekee? En mä tiedä. Kai ne jotain pirun tärkeitä tekee. Otatko vielä jotain? En mä kiitos. Muuten. No. Sori sit vesijutusta, se oli huono edissä. Piti vaan jotenkin... Mun mielestä se oli aika hyvä. Ei me muuten oltais täällä. Niin, onhan se niinkin. Niin. Asiasta toiseen, mitä sä harrastat? Näin niinku, et opin tunteen sua. Mä harrastin aika monta vuotta partioa. Siitäkin mä tykkäsin vaan niistä töistä. Kun yöllä sai aina pelätä, et tuleeko sieltä joku karhu. Aha, no varmasti saa. Mulla on yksi juttu vielä. No, Mikä sun nimi on? ei jeez. Mitä tommosen voi unohtaa? Jarkko. Sano Jakeksi, ei mua kukaan Jarkoksi kutsu. Selvä. Mutta kerros niistä treffeistä. Miten ne menee? Täällä puhu niistä oikeesti. Ei puhuta niistä stressaa. Anna mä arvaan. Sä sössit kaiken ja heitit kahvit se syliin. Ei mitään sellaista. No sulla ei ollut rahaa ja se Mimmi joutui tarjoa sulle koko illan. Ja sä nöyrytit itses. Ei mennyt mihinkään, se ei siitä mitään. Ei helvetin lihanuja. Sä siis menit ehdottelee sille ekoin treffeille radik. En mä mitään ehdottaa, siis ei se mikään mennyt pieleen se treffeissä sinänsä. Ongelma on siinä, kun kutsuin se tänne. Tänne? Niin, tänne autotalliin. Mitä jumalan nimessä me tehdään sen kanssa täällä? Mennään korjaa kadettia vai? Vai ehkä me katsotaan leffoa, mä mietin vaan, että pitäisikö me katsoa tosta Valkokankaat vai ehkä tuot 32 tuumaa LCD-telkkarista. Ei vittu! Eerika, auta mä oikeesti.
Mitä sä olet tää jätkä kanssa, jos sä veet sut talonmiehen autotalliin? No mä sanoisin silleen, että mä en enää koskaan halua nähdä sua. Se ei auta yhtään asiaa. Hei, rauhoitu. Mistä muija tikkaa? No vitustako minä tiedän telttailusta. Noniin, sitten telttaillaan. No ei Polina varmaan mihinkään metsään valmis lähteä. Ei mennäkään metsään. Mennään tuohon meidän talokatolle. Kela, onko mitään romanttisempaa kuin nähdä auringon lasku ja se, kuinka kansa vetää itsensä yöpuulle. Kuinka lokit kirkaisevat viimeiset kutsunsa, ennen kuin kuu vetää mukanaan pimeyden veron öisen Espoon ylle. Vai? Ei. Toi on hyvä idea. Vittu mä pidän sut. Tuu tänne oikeesti, niin mä halaan sun. Joo, mä tiedän. Ettei te mitään nuotiota saa tekee. No millä mä nää mun nakit sit paistan? Kuka Eerikka on sulla? Onko sun siskos? Sisko? Ei todellakaan. Erika on se on mun paras kaveri. Ei, tehän asutte samassa kämpässä. Joo, mutta asutaan me Tonikin kanssa. Me itse asiassa noin 2 muutakin taitaa asua siellä. Ei, mutta Toni mä oon nähnyt 100 kertaa teillä ympärillä, mutta sua en oo. Niin, no mä muutin tänne pari päivää sit vasta. Ai. No sitäkin tuntuu, että mä en kuulu joukkoon, tiiätsä. Toni tekee duunia, että se pystyy maksamaan tuon kämpän, missä mä asun. Mun faija on toimitusjohtaja, mutsi on lääkäri. Ja mä asun niin isossa talossa, että koko jengi mahtusti yli nukkuu mun omaan huoneeseen. Mistä sä muutit tänne? Mistä kaupungista? Niin. Lappeenrannasta. Ai jaa. Sä et näytä yhtään lappeenrantalaiselta. Miltä Lappeenrantalainen näyttää? En mä tiedä, mutta se ei ainakaan puhu tolleen. Milleen? Tällä kun sä, ne puhuu silleen hassusti miesiä. No niin, no se mä teen ihan tahalta. Ja vielä sen verran, että jos mä käytän mie tai sie sanoja, niin haukkuu saman tien mut porkkananviljelijäksi tai landeksi. Ai jaa. No mistä sä ite muuta? Arvaa. Arvaa. Sä oot Norjasta. Sä oot joku muinaisen viikinkipäällikön ryöstetty tytär. En oo. Sä oot henkki. En. No mistä sä sit oot? Mä oon Siperestä. Paska. Kaikki siperialaiset näyttää täältä. Eskimoita, ne asuu Alaskassa ja sä oot ihan pihalla. Sori, sä oot Siperiasta. On. No joo. Siellä on erilaista kuin sä luulet. Siellä on kuumat kesät ja sairaat talvet. Siellä on paljon metsää, mutta on suuriakin kaupunkeja. Ai. Siellä oli hienoa. Miksi sä tulit tänne Suomeen? Täällä on hienompaa. Miksi sä ite muutit Lappeenrannasta tänne? Mä sain täältä opiskelijapaikan. Ja sit mä tulin etsiä itselleni naisen. Ai jaa, löysitkö? No löysiks mä? Löysit. Mä aloitan harvoin puhua muille, mutta sä näytät aika masentuneelta, että onko se toi Jake ja Polina homma vai? En mä tiedä. Jake nyt vaan tärkeä ihminen mun elämässä. Se on aina ollut. Mun vanhemmatkin on täysin mulkkuja, ei ne ole varmaan edes huomannut, että mä oon täällä. Ymmärrän. Kaikki oli niin erilaista
vuotta ennen kuin me tultiin tänne. Me oltiin paljon enemmän Jaken kanssa yhdessä. Joka päivä. Ollaan me nytkin, mutta mä pystyisin varmaan laskemaan kaikki päivät, kun mä en nähnyt Jakea. Ja nekin on varmaan sellaisia päiviä, kun me oltiin riidoissa. Ei mun olisi ikinä pitänyt tulla tänne. En mä kyllä himankaan halua lähteä. Eikö teillä ole kylmä? Tulkaa nyt telttaa, come on. Kerro mulle, miten joku ketju voi symboloida sitä, että me ollaan vapaita. Eikö se pitäisi olla pikemminkin toisinpäin? Mä oon koettanut sille sit sanoa, mut Toni on Toni. Siis miten niin vapaita? Okei, Jake. Mä kysyn sulta yhden kysymyksen. Oot sä mieluummin kokonaan vapaa vai saisit 10 000 euroa rahaa? Vapaa. Vittu Daiju, sä oot vapaa. Tuo on niin bullshit, että me oltais mukaan kaikki jossain kiinni. No, tai hetkinen, joo, sun alkaa opiskella, sun on pakko opiskella. Tai mun pitää jatkaa näitä talonmiehen hommia. Paskat! Ainoa, missä voit oikeesti Suomessa olla kiinni, on kaltereiden takaa tai sairaalassa makaamassa letkuissa. Kaikki muu on valintoja. Esimerkiksi puhelin. Se on vapaa sen takia, koska mä oon antanut sille mahdollisuuden olla vapaa. Olla erilainen kuin muut lemmikkikaninit. Säkin voisit jokin. Sä voisit herätä huomenna Kaliforniassa. Sulla on rahaa tilille, sä voisit helposti nostaa liput jenkkeihin. Mut sä et tee sitä. Et, kun sä oot nössö. Niin kuin me kaikki on. Ja tää ketju muistuttaa mua just siitä. Meillä on aikaa mennä sinne Jenkkilään myöhemmin. Okei, Jake. Nyt tulee taas tuo Tonin kuuloisa käsijuttu. Turpa kiinni. Okei, katsotaan. Tässä on 5 sormea. Se on sun koko elämässä. Tää peukalo on sun lapsuus, isoin sormi. Eletty jo. Tän viimeisen sormen kohdalla sä oot vanha ja raahinainen ja makaat vanhainkodissa. Tän keskimmäisen kohdalla sä hoidat kotiaskareita ja lapsia. Et sä silloin mene mihinkään Jenkkilään. Kato näitä sormia, meillä ei oo aikaa. Susta tulisi Toni parempi filosofi kuin talonmies. Aha, nyt sä oot sit vittuinen vai? Tiedätkö, mä löysin sua, jos sä ois mä kiinni tossa tytössä. Shh. Kuuletteks toi? Minkä? Ton. Mä en tiedä mikä vitun peltopyy se on. Tuo ääni erottaa mut aina niinku kesän talvesta. Toi soi aina kesäiltoina. Ja jos toi kuulee talvella, niin tuleehan mieletön ikävä tällaisia hetkiä. Toi ujeltava nahkas, se on niinku the kesä. Ottaako joku vielä? No Eerika, ota sä nyt ainakin vielä kunnon hömpsy. Ei kun Erika juota se ja se ei juo enää. Kyllä sä voit niille suoraankin sanoa, että mulla on alkoholiongelma ja mä oon ollut useimmin vatsahuhtelussa kuin koulun kevätjuhlissa. Mä et sanonutkaan. Anteeksi. On mullakin ongelmat. Mun ajat täällä Espoossa on lähtenyt hienosti käyntiin. Tonin kanssa me oltiin kavereet niin kuin ennenkin. Mä tutustuin itse asiassa kaikkien niiden autotallilaisten kanssa. Jopa se yhden. Se, jota kutsuttiin Kangeksi. Sekaisinhan se äijä oli, ei siitä pääse mihinkään, mutta ihan hyvä tyyppi. Kerran mä kysyin, että mistä se on saanut nimensä. Se sanoi, että on kuulemma niin kova jätkä. Toni kertoi, että se on vaan niin jäykkä. Ehkä se vaan liittyy siihen, että se duunaa autoja. Kanki. Ehkä se... No joo. No mut mikä tärkeintä, mä löysin itselleni tyttöistä. Ja vieläpä hienon sellaisen. Mä olin kuullut juttu, että muijat tykkää romanttisista yllätyksistä. Yksi ilta mä sit järjestin mun kullalle yllätyspiknikin. Kun Polina oli jo tullut paikalle, mä sit tajusin, että oli jättänyt eväät tallille. Muutenkin ne treffit meni ihan vituiksi. No, ehkä joku toinen kerta. Mä oon ollut täällä vasta viikon. Hyvältä näyttää. Saas nähdä, mitä tää elämänpyörä vielä tuo tullessaan. Just tollasia. Vittu mä vihaan noin. Mihin tollakin äijällä on kiire? Varmaan himaa. Mitä himas tekee? Istuu sohvalle ja
Se on ihan suomalaisen tai ulkomaalaisen, minkä maalaisen tahansa äijä pistää tää rattiin, niin se tulee niin paskan tärkeitä. Niin. Paskan kiireisiä. Toinen juttu on kassajonot. 5 minsaa joudut venaamaan, niin sit palaa käpy. 5 minsaa, mitä se on kenenkään elämästä? Yhdestä päivästä. Kumminkin yleensä jengi jumittaa 2 tuntia himasta, tekevät yhtään mitään. Kato nyt totakin ämmää. Mikä vittu mahtaa pistää naaman noin nyrpeäksi? No joskus. Kaikki meillä on joskus huono päivä. Ihmiset ajattelee liikaa. Se on vaan kylmä fakta, että mitä tyhmempi, se onnellisempi. Tsekkaa puhvelin. Näyttääkö semmoinen stressaantuneen? Eipä juuri. Joskus on vaan siisti olla tommonen goddamn kanin, jonka ainoa huolehan päivässä on se, että milloin Tonisetä se on seuraavan porkkana. Ja sit sääjutut. Sääjuttu toinen. Jos on tihkuvaa sadetta tai pilvinen päivä, niin se on päivä saman tien pilalla. Vaikka oikeesti on pilviä takaa, aurinko paistaa, mä oon nähnyt se. Mä oon lentokoneessa. Meidän omat fucking rakennuksetkin puskee noitten läpi. Ihmisten pitäisi ottaa oppia mun elämän asenteesta. Tai sun. Jätkä tulee iloisena stadiin viettää kesän mun rotanloukussa ja... Jake, mä tiedän millaisesta kämpästä tulee. Ja mä tiedän myös sen, että sun vanhempien kuukausitulot ylittää reippaasti sen, mitä mä teen vuodessa. Silti sä tulit tänne. Sä tulit tänne viettää aikaa sun rotanloukulla. Vittu mä arvostan tota. Sä tulit tänne etsii itsellesi muijaan, pokaat sellaisen parispäivässä. Mitä muuten sulle ja Polina menee? Polina on ihan mahtava muija. Ihan hyvin. Eikö se Eerika ollut se mahtava muija? Mitä sä muuten ylipäätään ajattelet siitä nykyään? Eerikaa mä rakastan enemmän kuin itteni. Se on paljon se. Itse asiassa tänään pitäisi nähdä se, silloin oli joku juttu. Kerkeä kyllä vielä käydä Polinaa viihdyttäessä ennen siitä. Ai niin. Mitäs sulla oli mielessä? Älä nyt naura. Mä ajattelin pitää romanttisen viini-illan. Voisit tuoda kukkia, mä en oo koskaan ostanut kenenkään mulle kukkia, vaan sitäkin kokea. Älä nyt naura! Kun Jake heittää romanttisen vaihteen silmään, mä lupaan, että se muija, se oikeesti itkee. Ai niin. Hei, let's go. Moi. 2 lippua Rähinäliveen. Selvä. Moi. Olihan se oikea kämppä. Hei, onko sun vanhemmat himat? Ei oo. Onko sun nälkä? No en mä Tykkäät viinistä? Kyllä No mä niin, tykkään. mahtavaa! Hei, kuule. Nyt on mulla tässä kassissa semmoset perustarvikkeet romanttista viini-iltaa varten. Ja kuule, ootko kotonas? Pistetään vähän kynttilöitä. Saatko sä tehdä jotenkin pimeäksi? Kyllä saa. Meitsi on aina ollut viini-ihmisiä. Faija syötteli tätä mulla varmaan tuttipuolesta asti, tiiätsä? Ai jaa. Hei, tiedä, sä oot muuten ihan pimeä. Ensin sä et kerro mulle oman nimeä, mutta sä kuitenkin tiesit, että mä oon Polina ennen kuin mä esittelin itteeni sulle. Oho, hups. Siis Toni tietää sun nimen. Tai ties, se kertoi mulle. Mistä Toni tietää? Ei toi mikään selitys. No jätkät nyt on semmosia, että ne tuntee kaikki naapurin kauniin. Ai jaa, kiitti. No mistä sä tunnet Tonin sit? No Toni on ollut mun kaveri niin kauan kuin mä muistan. Me tavattiin, kun me oltiin 2 hiekkalaatikolla. Ja meillä on vaan ollut tällainen 8 vuoden tauko tässä. Teillä nähty. Se on mahtava tyyppi kyllä. Vähän outo itse asiassa. Hirveän salamyhkäinen.
kauheasti salattavaa ja tälleen. Tiedätkö, Kerro. sulla on kauniit silmät. No ihan kuin... Ihan kuin sulla. Niin kai. Sometimes when you're afraid of everything, you hear voices shouting and singing your name, asking you to stay with those spirits of darkness. Sometimes when you're losing your touch, living in this earth is just too much for you to survive, to stay Don't give up. There's always something waiting for. Don't give up. There's always something looking for. Before you close the door, be sure you want to go away from this life. Be sure there is nothing to live for, nothing to fight for. Sometimes when your hands are bleeding in your empty room, you're just feeling so sad. Cause no one cares, no one hears. Someday your chills will take away, and all the fears you have just go away because of him who saved you. Life is all you ever have, so you can know that life is all you ever have. Hei, mitä vittu, mihin sulla on tämmönen kiire? No duuniin, jos sä muistat. Ai niin, munkin piti jakaa lehtiä se Tonin kanssa tänään. No eikö se pärjää? Joo, voitko pukea päälle? Se mua olisi tännekkään jättää. Et sä ois sit ollut sinne Matiaksen bileisiin. En mä vissi. Ei. Hei, missä Jake? Missä Jake? Oista paska.
Ai täällähän sä oot, mä oon etsinyt sua joka paikasta. Mulla on huonoja uutisia. No mitä? Sä et voi enää asua meillä. Tää homma ottaa isompi firma ja mäkin saan kenkää. On pahoillani, ei voi mitään. Joo, ei mitään. Mitä helvettiä mä sitten teen? Sori. Mikään ei onnistu. Kuljen yksin taivas taas, kauneuttaan punertaa, se ei vain saa miltään tuntumaan, kun en voi unohtaa sitä tunnelmaa, jonka kerran kanssas koin, luoja tietää unelmoin, et rakkaus jää meihin elämään, kestää kaiken sään, ei pety mihinkään, vai suru jää, kun kaikki päättyy tähän, tarinamme saa, ei jatko-osaakaan, sen todeta nyt saa. Minne rakkaus katos niin, kun vielä eilen haaveisiin me uskottiin. Järkisyytä en mä nää, mut jos on sydän niin kuin jää, sen selittää. Siis mä oon ennenkin pelastanut sut kusesta, mut nyt poliisiasemalta. Tajuut sä? Miksi et sä voi elää niin kuin muut ikäisessä? Hankkii oikee asunnon ja tyttöystävän ja... Kaikilla meillä on joskus huono päivä. Nyt ois paremmin, kaikki sujuis helpommin. Vai suru jää, kun kaikki päättyy tähän, tarinamme saa, ei jatko-osaakaan, sen todeta nyt saa. Vai suru jää, se kaipun virittää. Muistot siivet saa, sua en saa Nolla! Mikä toi on? Ei tiedä. en milloinkaan. Eerika, No Jake! mikä vittu sua vaivaa? Mikä vittu sua vaivaa? Siis mä unohin. Mä voidaan ihan milloin tahansa uudestaan. Mä voin lähteä No tänään sä et taju mitään! Sä et taju mitään. Sä ajattelet vaan ittees! Puhu pukille. Puhun koko ajan. No moi vaan teillekin. Kytät vei Tonin. Kytöt vei Tonin. Mitä? Kytät vei Tonin. Mikä sitä tää nyt? Miksi? En tiedä.
Mitä vittua? Siis liittyykö tää jotenkin niihin graffiteihin? Tää koko päivä on niin sekaisin. Mistä on niitä? Varmaan sumuttelen. Yksin vai? Ei siinä ketään muuta ollut. Se on kuitenkin vapaana. Just. Missä nyt meet? Mukaan! Jahas! Missä täältä löytyykään? Itse paukku vähän siinä. Lähdetäänkö me saman tien tapaamaan sut Janita? Jätkä. Antakaa mä vittu selitän! Haluut se vittu kuolla? Kertonut sitä ennemminkin teille! Antakaa mä selitän! Antakaa mä selitän! Antakaa mä selitän! Imekää mun käyrää melaa! Kyllä tulee lähtä menee. Mitä helvetistä? Niin joo, nyt ne jäi ennen sun laukkus sinne. Oliko siellä mitään? Pari kannua vaan. Aika pieni hinta. Pääs karkuun. Ja siis... Mä en koskaan mennyt kutsuntoihin. En koskaan. Ja sit... Mä siitä lähti aina pakollut kyttiin. Sitten tuli semmonen kierre. No, mut siis, mitä sä nyt enää pakenat? Siis, sä jäit jokin... Sä olisit voinut nostaa syytteen pahoinpitelystä tai jotain. Pahoinpitelystä. Kuka siinä nyt kenetkin pahoinpiteli? Jätkä löi sitä ruosteiselle fillarille takaraivoa. Se iso kundi siinä. Tempas mua. Se on mun entisen tyttöystävä iso broidi. No mistä sä olisit sulle vihainen? Mä sekoitin niinku Janitan käyttää huumeet. Ei helvetti, lähdetään menemään täältä. Lähdetään menemään. Mä en jaksa. Mikä sulle nyt tuli? Mä en jaksa nyt, mulla on paska fiilis, mä selitän myöhemmin, lähdetään menemään. Ja oikeesti tää... No mennään sinne se snobbipileeseen. Mennään sinne, mennään vaikka sinne, ihan sama.
Jake, hei mennään johonkin kahdestaan. Mun pitää puhua Polinan kanssa, mä etin sen, mut joo, se jälkeen, joo. Polina. Hei, oot sä nähnyt Polina? Ketä? Polina. Hietami. Ketä? Poli... Hei, kaveri. Vedä käteen. Tiedätkö mitä? Mua vituttaa yksi juttu ja se on se, että kaikilla täällä on joku partneri paitsi mulla. Hei, kaveri. Sä oot tehnyt toi jo mulle. Joo. Kato totakin. Look at that. Pöydällään käy lateksi. Flaksi. Faksi? Tää pitää itse asiassa nähdä. Ei vittu, onks toi Polina? Anna tänne se. Jake, ei sun pitänyt tulla tänne bileisiin. Ei olis vittu pitänyt. Sä nyt sä et tuu. Haista Polina paska! Oot sä vapaa nyt? Vittuilet se vielä? Jos mä oon löytänyt taas joku kusipää muija itselleni ja pisteet sulle, et sä oot oikees, onko se vitu siistiä? Mä en oikeesti kaipaa sun neuvoja. Paino Erika helvettiin! No jaa, vaikka niin meidän täällä. Moi. Eka kalja. Aha. Toni! Sano tuolle Jakelle jotain. Vittu sä etkä ihan flipannut. Pikku pienempi. Vittu mulla. Hei, jätkä. Turpa kiinni! Hei! Mitä vittu sä Jake riiot? Mitä täällä taas menossa? Vittu sun tossa. Joka kerta kun bilet on Vittu sä jostain, luulet. joku vittu rupee Ja flippaamaan. vittu te antanut sille. Eiks kukaan meinaa mennä Vittu mitä mä sanoin sulle näistä? Paraskin jättä puhumaan miten mä sanon sotkit oman muijas touhutta sun shit. Vedä se turpaa vittu ihan kunnolla. Anna vittu palaa, lyö sitä. Me ei taaskaan pystytty olemaan 2 viikkoa tappelematta. Ei niin. Sattuu muuten päähän. Ja mua mahaan. Sori, se oli mun moka. Jotenkin lähti pultti päästä. Sä asut varkaa paikkaa, kun sä mainitsit siitä Janitasta. Kun se on sellaisia asioita, mitä mä en oo sulle kertonut. Se Janitan broidi, se on kyllä hullu sekopää, mutta oikeesti mä ansaitsinkin turpaa. Mä ansaitsin vielä pahemmin. Mitä sä nyt oikein selität? Mä en oo edelleenkään kertonut sulle kaikkea, tajut sä. Okei, me tavattiin 9-luokalla yläasteella. Sitten tuli mun tyttöystävä. Tämä tyttöystävä. Se ei ollut mikä tahansa teinen romanssi. Se oli alusta asti mun tuleva vaimo. Se oli täydellinen. Mä vietin sen kanssa enemmän aikaa kuin mun friendien tai perheen. Tänä itse asiassa se oli mun paras frendi. Tyttöystävä ja paras frendi. Tiedätkö miten harvinaista semmonen täydellisyys on? Me oltiin vähän niinku sinä ja Eerika. Niin paitsi että Eerika on pelkkä frendi. Joo. Lopeta tuo bullshit. No joka tapauksessa. Yhten tammikuun iltana. Oli kämppä tyhjä ja kotibileitä.
poltettiin Janitan kanssa pilveä ja oltiin oikeasti helvetin onnellisia. Janitalla oli tiukat vanhemmat. Sen piti olla ennen 12 himassa. Ja sit sai loistoajatuksen. Jos mä ajaisin se autolla himaan, niin sen tarvitsisi lähteä niin aikaisin. Ehittäisi olla pidempään yhdessä. Mä ajoin autoon, vaikka mä olin aivan sekaisin. Musta tuntuu, että mun enkeli, se oli vielä enemmän. Ehkä olisi parempi, että jätetään. Janita! Sä et lähde mihinkään. Moi moi. Moi moi. Se oli niin blossesta ja se nähnyt sitä junaa. Seuraava aamuna olisi ollut kutsunnat. Ja voit vaan arvata, että kuinka paljon siinä vaiheessa teki mieli ajatella armeijan menemistä. Mä en kehannut mennä hautajaisiin, vaan kävesti itse laittaa sille yksin kukansa haudalla. Tiedätkö millaista on antaa tytölle ekaa kertaa kukkia sen omissa hautajaisissa? Käveli sillalla ja ajattelin, hyppää junalle, että pääsen samalle osastolle Janitan kanssa taivaassa tai jotain. Mä odotin junaa. Näin kaiteella sellaisen tekstin. Jos seisot tällä sillalla, kaiteella, olet jo pahimman päiväsi nähnyt. Jos olet vielä nuori, paras päiväsi on vielä näkemättä. Haluatko nähdä sen? Ja mä halusin. Mä oon iloinen, että mä tein sen päätöksen. Muuten mun elämäntavat unohtaakseni tämän koko paskan. Mä muutin tänne ja tutustuin noihin jätkiin. Okei. Ei ne mitään mun esikuviot tai muutenkaan mitään eroja, mutta niiden kanssa oikeasti saat olla oma itsesi. Sä voit luottaa niihin, eikä niiden kautta ajaudu mihinkään hankaluuksiin. Jos mä nyt saisin päättää, mä olisin tehnyt kaiken Janitan kanssa aivan eri lailla. Mä en koskaan saanut sanottua sille niitä asioita, mitä mun olisi pitänyt. Kato säkin oikein, ketkä sulla on oikeasti tärkeitä. Ja sano se niille. Mä rakastin sitä naista. Rakastin sitä niin paljon. Se ei koskaan saanut tietää sitä. Eikä varmaan
Tiedä vieläkään. Tää vittuun mä selitän. Me pitää anteeksi. Eerikan pullo. Eerikka. Älä tee mitään tyhmää! Älä tee mitään tyhmää!
Yritin se tappaa itsensä. Yritin se tappaa itsensä. Me päätettiin jättää niin sanotusti kaikki paska taakse. Tonille ei ollut mitään miksi roikkua vielä Espoossa. Ja kaikki se mitä mulla oli, makas äsken mun vieressä veneessä. Toni sanoi, että oli täysin vielä ajokunnossa ja että valtio ei siltä viimeistä kesälomaviikkoa vie. Me poikettiin vielä samaisena iltana tallilla hakemassa vähän retkikamppeita. Ja me tosiaan keksittiin parempaa tekemistä niille mun rahoille. Ne meni bensamaksuihin matkalla Norjaan. Joskus mä olin vielä sitä mieltä, että tyttö ja poika voi olla kavereita ilman, että niille tulee mitään juttua. Mä olin niin väärässä. Sinissäni olet kultaa. Toiveissani olen kultaa. Pari metriä kaivannut multaa. Kuin tauti on, ei ole lääkettä, vie mut sulta. En voita koskaan. Ja tuota sen vie mut sulta. En voita sinistäni teit kultaa. Toiveestani